Tervetuloa Suomen makeimman pressin pariin. Kouvolan Lakritsin pressi täällä. Ja tänään 4-3 voittomaalilaukauskilpailun jälkeen 2 pistettä KK:lle. Mutta aloitetaan ensin vierasjoukkueen päävalmentaja Jarno Pikkaraisen kanssa. Jääkö teille tänään muuta käteen kuin tuo 1 piste? No ainahan jotain jää käteen. Ainakin jotain opittavaa. Että kyllä me ensimmäinen erä pelattiin aika hyvin ja oltiin paljon kiekossa ja pystyttiin pelaamaan kiekolla ja saatiin maalipaikkoja ja maalit. Toinen erä alkoi myös hyvin, mutta rankkarin jälkeen KK nopea tasoitus, niin jollain tavalla se peli lähti vähän laukalle ja me puolustettiin vähän tyhmästi ja KK sai momentumit suoraan hyökkäyksiä ja sai päätypelejä ja jollain tavalla siitä tuli sitä pelaamista levotonta, että kolmannessa tietysti oli hyvät hetket ja heikot hetket. Molemmat teki yhdet erikoistilanne maalit, mutta kaiken kaikkiaan tietenkin tuommoinen 2-0 johdon menettäminen, niin meidän pitää niinku kasvaa semmoisessa tylyydessä ja oppia niinku, että miten pelataan kriittisiä hetkiä tästä pelistä. Näin se on, mutta onneksi matka jatkuu tästä teillekin eteenpäin. Missä pelaatte loppuviikosta? Lauantaina kotona. Sitä kohti. Kiitos Jarno. Ja sitten kokoonpäävalmentaja Jouko Myyrä, onnittelut 2 pisteestä ja tänään voittomaalikilpailussa ei ihan sinne 38 laukaukseen mennyt kommentitottelusta. Joo, kiitos. Tiedettiin, että ässät on erittäin vahva kamppailee ja hyvin valmennettu porilainen äijäjoukkue ja siltä se ensimmäisessä erässä kyllä näyttikin, että oltiin perässä ja ei pystytty vastaan siihen, mutta toisessa erässä sitten päästiin vähän jo pelin mukaan ja kolmonen oli kyllä tasainen, että kyllä meidän täytyy olla erittäin tyytyväisiä näihin 2 pinnaan, mikä tänään sitten noiden rankkareiden kautta saatiin se 2 pinna pois. Tasainen peli ja tänään päättyi näin. Näillä mennään. KK-matka jatkuu perjantaina Turussa, jos muistan oikein, ja sitten lauantaina taas kotiyleisön edessä. Ei muuta kuin kiitos molemmille valmentajille ja siitä Kouvolan Lakritsin pussit matkaan. Kiitos.